No niin, moro, niin me tehdään tällainen koko yö trampala challenge. With Elias Sourander. Ja tilaa. Elias Flips. Ei sä nyt. Paljon kello on? Onks tää 11? Tää on semmonen Jonnekin rähä. Hei Elias, pitää. Mäkin teen. Elias kuva. Lähtee. Itse on se kuva. Noniin, teitä sikkii. Mitä? Jotain. Kuperkeikka. Joo. Pora! Paljon kello? Sä luista. Mikä? Näytä se. Näytä se! Noniin, go for triple kaboom. Ei voi sattua, ei tuu verta. Nää voi kolata. Ois pitänyt saada videolle. Mihin sun pää kolahti? Gone wrong. Tarkina. Äijä niinku kolahti takaraivo. Tässä on vitu iso patti. Tuo äijän käteen ja toi lensi sitten hitto verkkoon päin suoraan. Gone wrong. Kello on paljon kello. Kello on nyt tää 2 juti. Niinku lähti kitumaan tonne sisälle. Mennään trampalla. Joo. Ota puhelin. Hei, ota kuvaa. Mä teen jotain trikkiä. Oota. Toi puhelin tonne. Kuva kun mä vedän jotain. Häh? Mä vedän jotain. Olisiko tuplakabuun mun mielestä? Joo. Missä sen reunalla? Joo. Hardcore trampoli Netflix 2 yöllä. Joo. Juti. Missä sä oot? Elias oot tää. Mitäs teet? Elias oot työskentely. Kello on nyt 3 tuntia. Sälläs. Vittu vanhat ihan jees. Hyvä hemmetti. Kyllä, koska me nauhoitin Suomen kesää. Tarkenna. Se on 12 astetta. Mitä täällä on? Ei. Paljon kello? Se on vittu 4. Ei väsytä niinku yhtään. Täällä on ihan hemmetin valoisaa, koska en oo vitun Suomen kesä. PT 10. Ei kun vaan mä teen jotain. Tätä ei tarkenna. Käydäänkö kattoo, onko se
Jutit yli mennä nukkumaan sisään. Mennä. Vieläkin tuossa samassa asennossa. Tulit just äsken sisälle kello 6:30.